Kansai Pipeline. The North Shore. Vähän sateinen päivä on, mutta aallot on silti isoja. Surfikisat on täällä menossa. Tuolla on vesiskootterilla joku vetää takaisin näitä surffareita. Ja siinä muutaman aika makeat aallot on tulossa. Nyt tulee hienot setit. Tuolla kaukana. Ai ai ai. Siinä meikäläisellä kävi huonosti. Tänään on luvattu noin 10 metrisiä jopa. Nyt tulee hyvä. Nyt lähti yksi. Ei pääs. Nyt pääsi yksi. Toinen. Putken sisällä melkein. Pysykö pystyssä? Aha. Ui, kato! Oh! Apua! Tuossa on joku ui. Nyt lähti yksi tuolla. Nyt lähti yksi. Aha, lähtikö? Kato! Vau! Wow. Oh my god! Oh! No, hiljaa. Oi, miksi? No, liikaa meteliä. Kato! Wow! Takana on reilu 10-metrinen aalto ja surffali tulee aika hyvin. Pysyy vielä putken sisällä Bansai Pipeline. Siellä tulee toinen takaa. Hyvin menee. Ja monta muuta odottaa siinä sopivaa aaltoa. Tulvan tuomaa. Täällä pelastussa skootteri, siinä vesiskootteri. Vaimea peissä. Mahtavat aallot tänään. Surffareitakin tuolla kaukana näkyy muutama. Tässä pientä leikkelyä näillä ranta-aaloilla. R44. Tuli kattelee aaltoja ilmasta käsin. Set approaching the shoreline. Please move back from the shoreline. We want to get swept out. Kuuluttaa, että pitäisi lähteä kauemmas rannalta kuin isot aallot. Näköjään ne tulee tänne aika lähelle. Joo, kiirettä pitää. Kastu jalat. Aika hyvin. Yeah, folks, as you can see, the waves are picking up very fast. It's a totally different beach than an hour ago. The bigger sets coming in. Higher wash-ups. So please stay behind the no swimming signs that are posted for your own safety. Thank you.